Moikka kaikille! Nyt mä teen mun ekan Geometry Dash-videon. Ja joo, mä oon vähän pelannut tätä, niin mä oon läpässyt vähän näitä loppuja. Niin mä nyt alan kuvaa teille videoita tästä aika myöhään. Niin mä oon läpässyt ekan Stereo Madnessin kaikki koinit, Back on Track kaikki koinit, Polar Case kaikki koinit, Trial kaikki koinit, Ace After Basic 2 koinia, Cadillac Go kaikki koinit, Jumper kaikki koinit, Time Matchin kaikki koinit, Cyclist 2 koinia, X-Lock 2 koinia, Clutterbook 0 koinia, Solar Target 0 koinia, Electroman Outveturas 3 koinia, Clubstep en oo läpässyt, Electrogina miksi en oo läpässyt. Joo. Älkää ihmetelkö jos mä yskin meinaan. No, mä oon vähän kipeä, mut Hexagon Force kaikki koinit. Last Processin kaikki koinit. Theory of Heaven 2 en oo läpässyt. Geometrical Dominator oon läpässyt kaikki koinit. Sitten tulee nyt mun paras eli Deadlocked 2 koinia. Ja tässä videossa mun pitäis läpästä tää Deadlocked kaikki koinit, niin mä yritän läpästä sen. Tossa tulee kolmannesta okei, Wave kohta. Sitten sen kuolentaa. Toi Wave kohta ei oo hirveen vaikea, mut vähän aika vaikea. Voi hitsi, miten mä voin kuolla tohon alkuminiveiviin. Yes. Okei, mä saan avainen. Ei, miten mä voin kuolla tossa? Jopa 1-vuotias sais ton kohan vedettä. Ja jos mä saan kolmatta koinia tässä videossa, niin mä teen sit part 2 tästä videosta. Miten? Mistä mä voin kuolla? Okei, Wave kohta nyt vaan pitää päästä tähän. Miten hitsissä mä kuolin tohon? Oikeesti niinku. Mitä hitsissä? Niin jo mä en näyttänyt, niin mä olen päässyt Dashin kaikin koineilla ja Finger Dashin kaikin koineilla. Miten mä nyt koko ajan kuolen tuohon? Okei, nyt mun pitää oikeesti päästä toi. Te ette muuten usko, että mä oon läpässyt Deadlocked. Nyt mä pääsin ton alun. Mä menin ihan sekaisin. Se dual wave kohta, joka tulee siinä ihmeen jo UFO-kohan jälkeen, niin sit
Se on aika vaikea, mutta kun sitä harjoittelee, niin se on aika helppo. Yes, come on. Mä pääsin. Avain. Okei, nyt jos mä kuolen tähän UFO-kohtaan, niin... Yes. Tää on helppo kohta. Yes. Ton koinin saatettu tolleen, että hyppää tuon läpi. Miten mä voin kuolla tohon? Ei! Tuossa väärinpäin lennossa mä spämmäsin ihan huolella. Miten mä voin kuolla? Alku miniveiviin. Joo. Mä menen harjoittelemaan vähän veiviä skill-testeriä. Enemmän. Uhte. B+. En mä kyllä pysty läpäiseen bloodbathia. -. A- taas. Joo, niin nyt mä oon valmis. Edadokter. Ja te voitte tehdä mulle mappeja, niin laittakaa karhukaamos ekaksi sanaksi ja sitten joku toinen sana, joku karhukaamos alattava. Heti vähän auttaa, kun pelasin vähän skill-testeriä. Theory of Evitin 2, eli toi 2 on varmaan vaikein mappi niinku main leveleistä. Okei, nyt musta tuntuu, että mä saan se 3. koini. Tästä tää eka koini. Okei, nyt. Tämä kohta. Ei!